Tämä seuraava video on sellainen, jossa meikäläinen on aika monta vuotta nykyistä nuorempi. Se on telkkarimainos, suosikkilehden mainos. Suosikki oli tohon aikaan kova sana. Suomen ykköslehti musamaailmassa ja viihdemaailmassa varmaan muutenkin. Tuossa mainoksessa juhlitaan jotain vuosia ja sain sen kunniaksi kermakakun päähän. Tästä teille mennettä palaa mainosmaailmasta. Kuun suosikki, rock'n'rollin mahtava juhlanumero, täynnä rajua ryminää. Kaksi huippuarvokasta jumbojulistetta, Elvis, Jim Morrison. Erikoishaastattelussa James Bond ja Flashdance Jennifer. Ja kova nippu tähtitarroja. Osta ja tilaa suosikki, Rock Magazine number 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Syyskuun suosikki, rock'n'rollin mahtava juhlanumero, täynnä rajua ryminää. Kaksi huippuarvokasta jumbojulistetta, Elvis, Jim Morrison. Erikoishaastattelussa James Bond ja Flashdance Jennifer. Ja kova nippu tähtitarroja. Osta ja tilaa suosikki. Rock Magazine number 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.